Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevinaan täällä? Onks tää osaaks tää mitään tehdä ja mitä tää tulee tää promuskastinen riehu? Ei vittu, me en vittu. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? No niin, no, nyt ajattiin löytää sinun tulevaisuuden ammatti, kun sinä oot nyt tehokas tuossa hommassa. Maksetaan nyt hyvästä työstä oiva korvaus. Minun pitäisi tuo pupiaakasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Kiitos ja hellu rei.
et kyrvä siinä. Ajan. Ehkä voi pitää erään taistelun.
vielä pitää ehkä erikseen mainita. Kauha harju. Se on. Risto on ollut mukana tiettävästi ainoana kilpailijana kaikilla. Siis kyseessä Ristolla voittojakin suunnistuskarnevaaleilta on jo muutama kappale ehtinyt kertyä. Edellinen niinkin tuore kuin 2 vuoden takaa. Vielä odotellaan täällä Runnevan lähistöllä maastossa, että ensimmäiset kilpailijat ehtisivät tänne saakka edetä lähtöpaikalta lähtöön tapahtumaan. Noin puolikuntia sitten ja matkaa tänne tietysti kilpailijan reitistä on sellainen, että
perkele.